lisää tissuja tänne. No, haluaisin laittaa tissuni tähän. Minkä? Tissun. Dispenser. Oho. Pääsee tonne. No voi vittu. No voi olla pitu. Näin kato. No niin, mutta sä menit tolla. Mulla ei oo sitä. Mikä vitu ihme asettolla? Millä? Vittu pyrolla. No siellä on liekkari. Vittu, no, vittu toi mikä liekkari, vittu jotain laaseria tulee. Se on laaseriliekkari. What the fuck? Niin posi bro. No, mutta sit mä en pysty ottaa pikkusen. Niin no ei se mitään. Mutta vittu fistaan kaikki. Mitä? Tuli aivan oikein. Oi shit! Missä on mun medikki? Ei sulla semmosia ollutkaan. You don't have... Haluuks sä medikin? Mä sun medikin. Wait. Kaappi, missä kaappi? Ei, mä halusin... Jörkki on vähän hapes. Vittu, se ei oo insinööri. Oo! Lain, ouch! That hurt. Oi vittu, mikä shotti! Hei, mä saan pistoli. Jee. Pidän bileet. Jee, pidänkin. Jee, tää. Haluatko käteen tanssimaan? Oi, lol. Oh shit. Anus, need help, Intelli lähtee! Aha. Vittu! Hyvä medikkinä täällä yrittää puolustaa, ketään ei oo missään. Ei vittu, mistä nyt joku? Sorty, mihin vittuun te meette? Intelli viedä, ei sillä oo mitään väliä. Vapa se! Vittu homot! Hyvä, anna mennä. Huudapa. Mikä ei oo muuttunut sen jälkeen, kun on viimeksi pelannut? Yhtä helmiä kaikki. Mulla ei oo sitä. Kyllä sitä pääsee ilme, kato. Miten se ton tein? No joo, vittu antaa olla. Let's go. Miks vitos mulla on taas kriisi? Mä otin kyllä medikaanin. Mä oon perseestä. Ja mun lukee tää lääkintäase. Sä? Mitä? Mitä? Pidättää vähän puteja. Laitan tohon varoitus. Mä laitan tähän kehotuksen. Joo, pyro. Hullu! Ei pääse sisään! Niin, anna mennä. Mission begins in 10 seconds. Metal. Heavy metal. 5, 4, 3, 2, 1. Kuolit. Miksi menet kuolemaan?
No, medikki ei parantanut. Körkki on huono medikki. Kannattaa olla minä. No. Thank you, Herr Doctor! Körkki. Noniin, merirosvo tapamme. No mennä. Kuolen! Et kuole! No tullaan, mä kuolen! Onks nyt hyvä mieli, saatana? Noniin, nyt vittu. Käpätkää se vitu pisteen. Piilo. Nyt sieltä tulee kohta ne, jotka mä äsken tapettiin. Ei! Ei vittu! Lähellä. So close. Lähellä. Joo, nyt syö vitusti minisentryä kaikkee. Mulla onko... Ei, vittu, ois mennyt kuolemaan. Mä sanoin, että siellä on minisentryä, mut kun ei kukaan kuuntele. Nyt tuut mulla yyperit. Nyt kun tähän peli on niin kovaa. Mitä mä pyörin tuolla käpin päällä, mut kun ei oo ketään auttamassa. Ahaa, jaha, kato vaan. No niin, kaikki oli mun ansiota. Tänne apina. No, mä haluan vähän hiljempää, mä kuulen. Kertaa kuulee. Vittu meet, oota. Nyt menet. Mene. Mene. Tapa kaikki, saatana. Yhtään jättä eloo. Ei tässä on mitään järkeä tässä kentässä. Joo, mennään jollekin muualle. Huijaa kaikki. No niin, mennään jollekin muualle. Joo. Otin tän vaan tuolta suosikeista. Where's my ball? Ai kato, moro. Mennään, se on kyllä sentry. Häh? Ai. Kala, ei, nyt mennään. Mennään. Go. Yeah! Yeah! Täällä ei ole ketään.